Olen jonglööri sirkustaiteilija Sakari Männistö ja sain kunnian olla Syötävän puutarhan ensimmäinen residenssitaiteilija. Täytyy sanoa, että paikka on mielettömän hieno, kauniit näköalat ja sitten hyvin rauhallista ja samaan aikaan todella lähellä Helsingin keskustaa. Ja esimerkiksi Sirkko Uuden Sirkuskon keskusta, jossa kävin töissä, se on noin 15 minuutin kävelymatkan päässä. Mustikkamaan residenssi antoi mulle hyvät mahdollisuudet käydä läpi päivän tuotoksia ja suunnitella tulevia päiviä, mutta myös pienimuotoiseen harjoitteluun ja erityisesti rauhoittumiseen illalla. Residenssijakson aikana työstin tulevaa sooloteostani nimeltä Hypnos, joka valmistuu ensi-iltaan vuonna 2019. Kiitos paljon, kun sallitte minun ja lemmikkini olla teillä viikon ajan. Oli oikein mukava viikko.